uuden jakson pariin taas. Viime jaksosta on aika kauan aikaa, se tuli joskus tuossa kesän tienoilla, mutta mulla on tosi hyvä syy. Aika paljon tehtiin kaiken maailman varainkeruujuttuja tuossa, pyöräiltiin Turkuun ja tuli piirrettyä kauheasti postikortteja ja kaikenlaista. Ja mä saavutin mun 5,5 tonnin tavoitteen, minkä jälkeen seriously tuplastan tavoitteen. Ja tällä hetkellä Nepaliin on mun osalta kerätty 12,5 tonnia. Tässä on viikko aikaa meidän Nepalin reissuun. Ja tässä on kamoja on osteltu, kaiken maailman lääkkeet on osteltu, listoja on tehty. Eli paljon lähtee tavaraa mukaan ja tässä vähän niin kuin mietitään viime hetken logistiikkaa. Käydään tässä jaksossa vähän läpi, miten toi Turku-brevetti meni ja mitä tavaraa lähtee mukaan ja miten hoituu vedenpuhdistus ja sitten on vielä vähän pätkää tuosta Kapuan 10-vuotis kaikkien aikojen Kapua-hankkeesta, mikä tehtiin tuossa Norjan puolella jokunen kuukausi sitten. Yksi juttu, mitä mä oon sinne Nepaliin mennessä funtsinut paljon, on se, että millä mä putsaan veden siellä. Ja kun reissu kestää 3 viikkoa ja niistä ainakin 2 viikkoa menee vähän kurjemmissa oloissa kuin täällä kotoisissa Pohjoismaissa, niin mä ajattelin, että ehkä mä jätän ne puhdistustabletit sikseen. Ja löysin tällaisen MSR:n Guardianin. Mä pari kuukautta tästä etin infoa ja lueskelin arvosteluita. Tää tuli markkinoilla vasta viime vuoden lopulla tai viime syksynä. Ja kaikesta päätellen, niin tää vaikuttaa ihan nasevalta peliltä. Eli tämähän toimii käytännössä silleen, että tässä on tää punaiseen päähän, niin tänne menee tällainen ihan perusnalgene, sen voi ruuvata tohon kiinni. Sitten sen jälkeen tässä on tää itse pumppuosa, tässä tää nalgene tonne, tässä on tää pumppuosa ja sitten ympärillä menee tää letku. Ja letkun päästä löytyy, siinä on tällainen filtteri, näyttää tällaiselta ihme kooberalta. Mutta tää musta osa tässä niin on itse asiassa, tää kelluu ja se auttaa siihen, että tää varsinainen filtteri, joka imee sen veden sisään, niin pysyy oikein päin. Ja tästä menee 2 letkua, toisesta menee vesi sisään ja sisään menevästä vedestä niin 10% käytetään siihen, että se puskee sitä koko ajan ulos. Eli se pitää tämän roskanputsaajan puhtaana. Ja tää punainen osa tässä, tää on ihan kokonaisesti filtteri, eli se puhdistaa virukset, bakteerit, lian, maun. Sieltä lähtee kaikki norovirukset sun muut kolibakteerit hiiteen. Ja sitten kun tän pään on sinne lätäkköön viskannut, niin sitä ei tarvi muuta tehdä, kun tästä vaan pumpataan, niin suurin piirtein minuutti menee siihen, niin tän läpi menee 2,5 litraa vettä. Eli niin kuin tosi vikkelä vehje. Ja jos tätä käyttää 60 päivää vuodessa 2 ihmisen kerran, eli olisiko se nyt sellainen 4 litraa päivässä tämän kautta, niin tää kestää 10 vuotta tää vehje. Ja ainoa huono puoli tässä on se, että tää tosiaan painaa 400 grammaa. Eli ja vie tietty tilaa, eli se on niinku ehkä se miinus tässä. Tähän löytyy, jos sillä kantilta ajattelee, niin löytyy niinku parempiakin vaihtoehtoja. Mutta tällaisella mä sinne ajattelin lähteä ja tää on testattu kaiken maailman kuralätäköiset hyvin on toiminut. Tässä on tämmönen perinteinen pikku lätäkkö. Vähän ruskeata vettä. Ja hieman sellaista haisevaa. Käydään vähän tsiikaamassa, että mitä saitais aikaa. Vesi on suurin piirtein tommosta. Eli siellä on aika paljon matskua seassa. Ja värikin on vähän erilainen. Joo, meillä on tästä tämmönen pikku ruskea lätäkkö. Vähän tollainen aika hiekkainen, aika sottasta vettä. Guardianin päähän on löyty tuo nalgene. Sitten heitetään tää suutin osa niin tonne järpäkkoon. Sitten tästä vaan aletaan pumppailemaan. Se toimii ihan hyvin, vaikka se ei olisi niin kuin kokonaan tuolla veden alla katoa, että se kyllä imee ihan hyvin matskuun.
tosiaan suurin piirtein 2,5 litraa tulee minuutissa. Eli saa kyllä tosi vikkelää täyteen ton. Eiköhän toi riitä, me ei näitä kaikkea kuitenkaan juoda. Ruuvataan tosta irti. Ja lopputulos näyttää tällaiselta. Eli se on ihan kunnon vettä. Ei näy pohjallakaan mitään sakkaa tai ei oo mitään oikeastaan. Ja voidaan tehdä tällainen pieni makutesti. Ei haise yhtään miltään. Eikä maistukaan yhtään miltään. Ja meidän Nepal-hankkeen perimmäinen tavoite on siis, että nämä aktiiviset oppilaskunnat, joita koulutetaan hankkeessa, ne toimii sitten aktiivisesti siellä omissa yhteisöissään yhteistyössä paikallisten aikuisten kanssa. Päivä niin lähdette Namtsepasaaresta, siirrytte sellaista pitkään niin sivuttaissiirtymistä ja laskeudutte Jokilaaksoon ja sitten nousette taas sellaisen, tää mä sanon, että matkan toinen kova nousu, eli nouste Tenkotsen kanssa ja nousee sellaista zigzaggia metsää menette ylöspäin. Tää Tenkotse on... Sitten meillä oli tämä meidän hyväntekeväisyys brevet. Kaverin kanssa päätettiin vetää Turkuun asti, siitä tuli sellainen 220 kilsaa ja olihan se aikamoista menoa. Matkalla sattui kaikenlaista. Mulla keskiöstä lähti rasvat, eli siinä alkoi kuulua noin puolessavälissä matkaa sellainen ihan hillitön nakutus. Valittiin luovia teitä, mentiin sellaista hullua hiekkatietä pitkin Fiskarsista, mikä se oli Kiskoa ja sitten siitä Saloon. Mutta kyllä meille jäi yhteensä 12 minsaa sitten aikaa vielä ennen kuin juna lähti, eli se meni ihan hyvin. Noniin, Kaapua-brevet päälle. Sitten mennään. Mä piti 4.30 lähteä Sanomatalon tienoilta ja just kun mä kurvasin pyörällä siihen, niin mä huomasin, että mä olin unohtanut mun juomapullot kotiin. Yes, ei muuta kuin taksiin.
etsimme reittiä Saloon. Ootteko ikinä mennyt soratietä Turkuun? Ihan sikakiva. Kattokaa nyt tätä. Kunnon. Se on vähän niinku pyöräilis pienten pallojen päällä. Ihan sikakivaa. Ihan niinku keskinopeus on aivan niinku suunnaton. Tadaa! Sitten on takas Helsinkiin. Joo. Sitten yksi toinen tosi makea juttu, missä oli just mukana, niin tämä Capua-porukka. Capuahan täyttää nyt 10 vuotta. Eli 10 vuoden ajan niin on ollut päähankkeita ja sitten ihmisten omaehtoisia Capua-hankkeita, missä on joka kerta niin kerätty rahaa hyvän tekeväisyyteen tiettyihin kohteisiin, mitkä on Capua ja sen muiden toimijoiden kanssa sovittu. Ja sen jälkeen on sitten tehty myös joku vuorivaellus johonkin. Eli siis 10 vuotta, se on aika huikea aika. Ja Capua on siinä aikana kerännyt melkein 700 000 euroa. Ja siinä on sellainen pieni traditio, eli kaikki, jotka on Capuassa mukana, niin joka vuosi sä saat kutsun sellaiseen niin kuin kaikkien aikojen Capuaan. Eli sinne kutsutaan kaikki, jotka on mitenkään Capuassa mukana ollut. Ja idea yleensä on, että se on aina se edellisen vuoden pääporukka, joka järjestää niin kuin sit sen seuraavan vuoden kaikkien aikojen Capuan. Ja tällä kertaa siinä oli ideana, että mennään viikonloppuna niin, Norjan puolelta Haltin huipulle. Ja siinäkin oli pieniä kommelluksia matkassa, niin tsekataan vähän miten meni. Mutta kyllä me johonkin huipulle päästiin. Just noin. Koiran korruptoija. Falling from high places, falling through lost spaces. Now that we're lonely, now that there's nowhere to go. Watching from both sides, these clock towers burning up. I lost my time here on
Tässä ei ole ihan kaikkia tavaroita vielä, mutta suurin osa varmaan löytyy. Eli meillä on täällä siinä on untuva takki, pakkaa hyvää pienää tilaa. Gore-Tex trekkikengät, ei ole mitkään korkeavartiset, mutta kevyet, tosi mukavat. Nauhat saa kivasti piiloa pusseihin ja niin edespäin. Retkipyyhe, sitten on pari 2 litran Nalgenee. MSR vedenpuhistin, tosi hyvä peli, jonka kanssa sitä käytetään hyvin paljon käsidesiä. Siinä on makuupussin laineri, itse makuupussi, Mammutin ajungilakki. Tää on 3 kauden pussi, mutta siinä on -5 sellainen komforttilämpötila. Eli todennäköisesti voi olla, että siellä ihan viimeisinä päivinä tosi korkealla niin pitää pistää vähän enemmän päälle, mutta toi on hyvä pussi. Siinä on 1 lamppu. Ajattelin, että on hyvä ottaa mukaan. Ja sitten on erikseen, tuossa on vielä otsalamppu. Tuosta toisesta saa pöydälle sellaisen kivan lukuvalon vaikka. Sitten täällä on vähän raskaamman sarjan hanskat, jos tulee kylmä. Ja ne voi vetää, sit mulla on tossa tällaiset linerihanskat. Tarkoitus on ottaa vielä yhdet sellaiset kevyemmät tai keskikevyet hanskat mukaan, mutta nämä on niinku sellaiset linerit, mitkä voi laittaa sinne hanskan alle. Pipo, tyyny, makualusta. Siellä on kuivapussissani vessapaperia ja aspiriinia ja munkkitippoja ja varmaan sinne tulee vähän muutakin lääkettä mukaan. 1 kuivapussi lisää. Täältä kuivapussista löytyy Berghausin kuorihousu. Ja Rabin tosi hyvä eventtitakki, eli vedenpitävä kuoritakki. Tää on ollut tosi monessa mukana, ihan sika hyvä, eikä paina paljon mitään. Tosi laadukas peli. Sitten täällä on vielä tällainen isompi kuivasäkki, minkä voi vetää tonne sisään, että pysyy varmasti kaikki kuivana. Kyllä mun mukaan lähtee vaikka mitä muutakin vielä, mutta tossa nyt pääpiirteittäin on ne mitä tarvii. Että kyllä toi nyt alkaa olemaan sille aika hyvä skuosi siihen. Sitten tulee mutta näillä mennään kuukauden päästä sitten. Moi, mä oon Ella. Mä haluan toivottaa teille hyvää Nepalin reissua.